No niin. Nyt me mennään sitten maastossa. Korfiako te pellut? Tänään on paska keli. Ja paska laji. Joo, se oli semmoinen lenkki ja lenkki tuossa ja kaikki ja semmoinen 9 kilometrin lenkinveli ja päälle 700 kaloria. 7,5 pintaan palasi siinä kaloreita ja lipaatti tuli siinä vejettyä, mutta semmoista se välillä on. Maastossa ja maastossa varsin, niin ne on mukavia pätkiä, mutta ei tosi en tiedä, että tieltä päivillä hirveästi noita maastolenkkiä, niin niitä pitää katella, että sop enemmän ja 3 kilometrin kohdalla suunnilleen, kun oli 3 kilometriä, ei onnistu loppu akku GoProsta ja näin, että pieniä vastoinkäymisiä oli, mutta selvittiin kuitenkin. Pia Eeville verkkokaupasta löytyy näitä pyöriä fatbikeja, mikä mulla on, ja terveisiä vaan Eevillille, täällä sitä mennään.